kuinka ollakaan tääkin kanava saavutti se 100 tilaa ja sen kunniaksi eka Mayday video ja toivottavasti jopa ehkä viimeinenkin. Ja päivä alkoi hampaitten pesuun, kuinkas muuta. Ja sen jälkeen vettä nassuu. Yksi mukillinen. Ja se meni ihan täysin kokonaan. Sen jälkeen potkittiin lapset ylös sängystä, koska niillä on päiväkotipäivä. Ja hampaitten pesu totta kai niinku joka aamu. Sen jälkeen pistettiinkin sitten jo vaatteet päälle ja lähdettiin. Mäkin laitin noin notkeasti vielä noin kengät jalkaan tossa. Ja sitten oltiinkin jo matkalla kohti päiväkotiin. Napsutteleeko sen? Joo. Ja toi hoito. Mä osaan oikeesti napsutella sormia. No hyvin napsuit. Napsua. Se kuluu vaan kauhean pienesti. No joo. On tämmönen vilakonen keli. Sen jälkeen olikin sit pikajuoksu jo saleen, kun pääsin tuolta päiväkodista pois. Niin sä voit tää kommentoida tää video sitten, että uskotko, että mä juoksin tän matkan vai kävelinkö. Joo, ja kaupastaan täytyy käydä hakea pillimehua, koska tänään on saunapäivä. Ja lapsilta täytyy saada jotain saunajuomaa. Itteen pillimehun on ajatellut juoda saunassa kyllä. Ja siitä Saleen valikoimista sitten vaan valitsemaan. Sitten päästään vihdoin siihen aamukahvikeittoon ja välihuomioon taustalla näkyvä Enslavedin teepaita. Kahvin keittäminen on aika hauskaa hommaa tää keittimeen, kun tässä toimii toi play-nappi, niin joutuu aina ajastaa ton. No, lähtee silleenkin käyntiin. Sitten täytyy enää vaan odottaa, että kello on 8.21, niin kahvi alkaa keittymään siitä. Ja niinhän se vihdoin on. Sitten päästään eteen aiheeseen, eli siihen kahvijuontiin. Ja Himiin levyt pistettiin soimaan sit samaan. Koska miksi ei. Ja sit se kahvijuonti. Sen jälkeen mentikin tietokoneelle ja yleensä siellä tehdään jotain videojuttuja. Tehdään musaa. Katsotaan No, tänään ei katsottu vaan tehtiin just musavideo. Koska niinku, no, meidän yhtyeellä on ensi viikolla tulos itse asiassa levy, niin se pitäisi vielä 2 musavideoa väsätä. Ensi viikolla vaan iso D YouTube-kanava haltuun, niin sieltä voi sitten käydä kuuntelemaan meidän musaa. Sitten oli lounasaika. Tein joko tiistai tai maanantai tommosta jotain sotkua. Täällä ei voita mitään palkintoa täällä. Kyllä täällä ainakin nälkä lähtee kyllä. Ja kello oli siinä vaiheessa hiukan vajaa 2. Nyt on saanut nyt tää täydellinen annos ketsupinkaan vielä. Ja nyt
nyt kello on tolleen, niin nyt lähdetään hakemaan lapset hoidosta. Tää välin pieni esittely, sen on lukkopaita ja Skitate passo, Maidenin seinälippu ja sit mun kenttäpaita. Sitten haettiinkin lapset päiväkodista ja oltiin vähän aikaa tuossa pihalla keinumassa. Oltiin hyppimässäkin. Sitten sen jälkeen laitettiin sauna päälle, koska välihuomio, tänään on keskiviikko ja saunapäivä. Sitten tuli pikku kakkonen. Mä nyt katsoin sitä hetkeä alkuun, mutta sit mä lähdin väsää safkaa, mikä oli aika yllättäen jotain tuosta pasta-hommaa. Joku nakkipata-homma toi oli. Semmoisesta väsäili siitä aikani kuluksi siihen vähän uunilenkkistä, niin ei täydy nähdä nälkää kenenkään sitten. Ainakaan tässä taloudessa. Ja siinä menikin silleen sit kivasti toi saunan lämpeämisaikaan. Tässä vielä laitetaan nakit tonne. Ja tämmönen annos tuli ihan hyvä setti. Sen jälkeen olikin aika kauneudenhoidon. Koska aina täytyy olla pulisoinnit ja viikset muotoiltu hienosti. Ettei näytetä miltään astajilta. Tai jaltakivi. No joo. Oli mitä oli. Näillä mennään. Sitten olikin jo sauna valmis. Eli päästiin löylyihin. Sen jälkeen oli vähän pyykkihuoltoa. Ja koneekin toimi. Yllättävän hyvin se yleensä välttämättä noin hyvin toimii. Sitten katsottiin Salattu ja siellä mun lempihahmotkin just jotenkin sattumalta. Sitten pestiin hampaat ja sitten otettiin ne pyykit pois sieltä koneesta ja laitettiin ne kuivumaan myöskin viimeisen päälle. Sitten olikin aikaa lukea iltasatu lapsille. Velho saattaa minut epätoivoa. Mainiota. Nykyään kemia on tehokkaampaa kuin taikakeinot. Sitten tulikin jalkapalloa, kansojen liigan matsi. Ja siihen mä otin yhden oluenkin, että sitten oli päivä pulkas sen osalta. Ja tässä oli tää mun päivä.